Kuka siellä? Sinä. Etsin tohtori Maasia. Hän ei ole täällä, Batman. Missä hän on? Luennoimassa ihmiskunnan tuhosta ja lepakoiden evoluutiosta. Hän on itse asiassa varsin nerokas mies. Hän on valehtelija ja varas. Hän on vain teoreetikko, eikä uskalla panna teoriotaan kokeeseen. Mutta minä uskallan. Minä tiesin, että me olimme kehittäneet kaavan, jonka avulla luoda täysin uusi laji. Ei mies eikä lepakko. Minä kokeilin ainetta itseeni, enkä enää voinut lopettaa. Vaikka epätoivoisesti yritinkin, mutta se otti vallan. Francine ja Marge yrittivät suojella minua, mutta se oli myöhäistä. Peto tiesi, mitä kemikaaleja vielä tarvittiin. Minä en pystynyt kontrolloimaan sitä. Tarvitaan ainoastaan yksi ainesosa, jotta muuttuminen olisi täydellinen. Se on jo minussa, Batman. Melkoinen leikekirja miehelle, jota Batman ei paljon kiinnosta. Älkää vaivatko itseänne, herra Wayne. Tuollainen hemmoteltu kakara kuin sinä ei ikinä ymmärtäisi työtäni. Yritä edes. Haluan olla Batmanin kaltainen. Vastustaa rikollisuutta. En, herra Wayne. Haluan, että minua pelätään. Pakotitte minut nopeuttamaan aikatauluani. Harmi, että Batman ei itse ole todistamassa. Ihmislepakon syntymää!